Silloin kun sulla on tavoitteet elämässä, niin sä näet selkeästi mihin sä meet, sulla on selkeä päämäärä. Ja nyt tulee kolme kohtaa, millä sä pystyt asettamaan itsellesi semmoisen tavoitteen, mikä antaa sulle tämmöisen samanlaisen drivein, semmoisen oikeasti niinku tekemisen meiningin, millä sä pystyt saavuttaa sun unelmat ja tavoitteet. Ensimmäinen asia. Tavoitteen pitää olla todella yksinkertainen. Sen pitää olla mitattavissa oleva. Toinen. Tavoite pitää kirjoittaa ylös. Kolmas. Tavoitteella pitää olla deadline. Ilman, että sun unelmista tulee sulle selkeitä tavoitteita, niin on tosi epätodennäköistä, että sä koskaan tulet niitä saavuttaa.